Herra, kiitos siitä, että saamme, Herra, tehdä tämän videon, Herra. Ja mä rukoilen sun siunasta tälle videolle. Isä, pyydän Jeesuksen nimessä vedessä. Mä pyydän, että siunaa tämän videon, Herra, sen vaikutuksen, Herra, myös, Herra, tuleviin asioihin, tähän Suomen kansakuntiin. Jeesuksen nimessä, Isä. Mä pyydän, että sun tahto voisi tapahtua, Herra. Ja pyydän siunasta meille jokaiselle katsojalle, kuulijalle. Ja pyydän, että myös leviää hyvin, Isä, Jeesuksen nimessä. Aamen. Aamen. Okei. Sitten tämmönen sanomaan, että herätyshuuto Suomelle. Elikkä mä tein tämmösen kolmiosaisen nyt tämmösen videojutun tämän Arin kanssa. Ja tämän pääotsikon ikään kuin herätyshuuto Suomelle. Tai niin kuin Suomen kansalle herätyshuuto. Ja siis mulla on tämmönen soffar myös täällä mukana. Kohta kerron siitä. Mutta ensimmäisen osa on tämmönen otsikko nälänhätä ja siihen valmistautuminen. Elikkä mä sain sydämelle, että tänään tulisi puhua tässä videossa nälän hädästä ja siihen valmistautumista. Tosi tärkeä aihe. Ja tänä aamulla oikeastaan, kun olin rukouksessa, niin sain profetian myös tähän aikaan liittyen, kun olin rukoillut yhden veljen kanssa. Ja se on tämmöinen, että Suomeen ja Eestiin tulee nälän hätä hyvin pian. Ja vaikutan herätystä näissä paikoissa sillä ajalla. Eli tämmöinen tänään aamulla. Mä uskon, että tulee herätystä siis nälänhädän kautta sekä Suomeen että Eestiin. Ja uskon, että monin paikoin tulee nälänhätä. Nyt te puhutaan siis valmistautumisesta nälänhätään, tämä ensimmäinen osa tässä. Eli mä olen nähnyt tämmöisen pasuunan merkkitorven soffarin ja näyssä. Ja silloin Herra on puhunut mulle, että mun tehtävä on ikään kuin puhaltaa tämmöiseen soffariin, tämmöiseen merkkitorveen pasuunaan. Ja olla tämmöinen ääni. Ja mä uskon, että mun tehtävä on ikään kuin puhaltaa soffari. Ja se sanoma, mikä tuli myös sen, silloin, kun mä näin tämmöisen soffari, tai useamman kerran on nähnyt sen näyn, niin silloin yhden kerran tuli tämmöinen sanoma, että vaikea aika tulee synnin ja luopumuksen tähden. Ja mä uskon, että vaikea aika tulee synnin ja juopumuksen, tai synnin ja luopumuksen tähden. Eli mä oon nähnyt semmoisen näyn, semmoisen soffar, ja mä oon nähnyt myös semmoista näkyä, missä on juovuksissa ihmisiä, ja Jumala antoi semmoinen sanoma, että vaikea aika tulee synnin ja luopumuksen tähden, eli juopumuksen tähden, eli vaikea aika on tulossa. Herra ikään kuin uhkaa tämmöisellä onnettomuudella tätä kansaa, Suomen kansaa, ja kehottaa parannukseen, kääntymään pahuudesta synneistään. Eli Herra tahtoo varoittaa tätä kansaa, että synnin ja juopumuksen tai synnin ja luopumuksen tähden tulee vaikea aika. Eli tehkää parannus on se sanoma. Se sanoma on, niin kuin aikaisemminkin on profeetilla ollut, niin se on tehkää parannus. Kääntykää synneistä, pahuudesta. Eli tehkää parannus on se tärkeä sanoma. Eli Herra uhkaa onnettomuudella. Mä kirjoitan tähän, että Herra uhkaa onnettomuudella, että nälän hätä ja sotakin voi tulla. Eli ilman kääntymystä vaikea aika kohtaa. Mä uskon näin, että jos ei käännytä synneistä, jos ei käännytä pahuudesta Suomen kansana, ja tämä voi koskea monia muita kansaa, niin kuin uskon, että tämä koskeekin, niin ilman kääntymystä, ilman parannusta, niin vaikea aika kohtaa. Eli Herra uhkaa jonkun tämmöisellä onnettomuuden ja nälän hädällä, ja sodallakin voi tulla. Mä uskon, että hyvinkin varmasti, melkeinpä varmasti, ellei ihan varmastikin, nälänhätä tulee. Mutta sitten ehdollisempi enemmän on toi, että sota niin kuin ehkä tulee ja tämä mahdollinen miehitys. Mä en ole ihan varma siitä, koska jos kaikki ihmiset kääntyis synnestään tietenkin, niin silloin ehkä nälähätäänkään ei tulisi Suomeen. Mä tiedän, se on mahdollista, mutta mä uskon jotenkin, että hyvin vahvasti nälähätään niin kuin hyvin varmasti. Hyvinkin varmasti. 99% varmasti uskon, että tulee. Jumala on sitä useampia vuosia tosiaan puhunut, niin kuin aikaisemmin kertoi, mutta sota on ehkä ja miehitys on mennyt mahdollinen, mutta siihen varmaan vaikuttaa meidän esirukouksista se kansan asenne, että kääntyykö ihmiset synnestä vai pahuudesta vai ei. Ja nyt mä puhun noista hevosista. Me löydettiin tämmöinen paikka, uskon, että Jumalan johdatuksi, Pyhän Hengen johdatuksi tämmöinen, missä on näitä hevosia täällä. Ja tässä on myös valkoinen hevonen, joka kuvaa Pyhää Henkeä, niin kuin mä oon nähnyt myös näyn näistä näihin hevosiin liittyen. Ja mä näytin myös valkoisen hevonen ja hän puhui, että se kuvaa Pyhää Henkeä. Ja näistähän puhutaan sekä ilmestyskirjassa luvussa 6, mutta myös Sakarian kirjassa luvussa 6. Sieltä voit itse tutkia enemmän, mä en hirveän syvälle mene tähän. Mutta valkoinen hevonen kuvaa Pyhää Henkeä ja musta hevonen kuvaa nälän hätä, niin kuin me tiedetään
ilmestyskirja luvussa 6. Ja pohjoiseen maahan tulee ensin musta hevonen ja sen perässä tulee valkea hevonen. Ja mä uskon, se kuvaa myös, että Suomeen tulee hyvin pian nälänhätä, tulee musta hevonen ja sen perään tulee valkoinen hevonen, tulee herätys. Ja ne kaksi hevosta saa Jumalan hengen lepäämään pohjoisessa maassa. Et mä uskon, että herätystä tulee nälänhädän kautta. Ja Jumala niin kuin näyttänyt aikaisemmin, puhun aikaisemmin, että Sirppi lähettää tämän nälänhädän aikana. Että tulee herätystä vaikeanajan kautta. Mutta joo. Ja sitten tämä punainen hevonen, tulipunainen hevonen niin kuin kuvaa sotaa. Sotaa maailmanlaajuisesti, niin kuin puhutaan. Onko se ilmestyskirjassa 6 vai onko se Sakarjassa 6 vai... Toisessa puhutaan selkeästi, puhuu, joo, se on ilmestyskirja luvussa 6. Mä otan tähän nyt ilmestyskirjassa luvusta 6. Luen oikeastaan vaikka yhden jakeen 8, että sitten puhua myöskään omia, niin mä luen tuosta, millainen tämä neljäs hevonen, joka ei ehkä niin paljon, se ei ehkä niin paljon kosketa Suomea, tämä hevonen, mutta luen tämänkin täältä. Tämä on ilmestyskirja luvussa 6, jos tosiaan löytyy nämä neljä hevosta, niin kuin Sakarjassa 6, niin jakeessa 8 sanotaan näin, että samassa minä näin kellan vihreän hevosen. Muistaakseni Sakarjassa joku täplikäs hevonen tai joku tämän tyyppinen. Sen selässä istuvan nimi oli Kuolema ja sitä seurasi Tuonela. Niiden valtaan annettiin 1/4 maata, eli 1/4 maata. Niille annettiin valta tappaa miakalla, nälällä, rutolla ja maanpetojen avulla. Jos mä muistan oikein, niin siellä Sakarjan luvussa 6 puhutaan, että se lähtee niin kuin eteläiseen maahan. Mä en ole ihan varma, että sitä tarkistaa, mutta mä uskon, että Suomeen tulee tämä tosiaan, mistä niin kuin mä sanoin äsken, musta hevonen, sitten valkoinen hevonen tulee nälähettää selkeä, joka tulee herätystä. Ja punainen hevonen lähtee, sitten tulipunainen lähtee kiertämään koko maata, siinä on valta ottaa rauha pois koko maassa, niin kuin ilmestyskirja luvussa 6 ja Sakarjan luvussa 6, niin näissä tämmöistä sanomaa. Mä nyt menen syvemmälle tähän, että myöskin ajan säästämisessä. Mä uskon, että tärkeää on ikään kuin puhaltaa tähän soffariin ja torveen ikään kuin ja kertoa, että varoittaa, että kansaa kohtaa vaikeat ajat ja nälähtä tulee Suomeen, jos ei ihmiset tee parannusta ja käänny synnestään, niin silloin vaikea kohtaa. Ja tämä sanoma nyt erityisesti Suomelle. Eli tehkää parannus on se tärkeä sanoma. Joo. Eli mä uskon, että tosiaan sotakin on mahdollinen ja miehitys on mahdollinen. Siitä on tullut ajatus. Mä oon nähnyt semmoisen myöskin näin myös tuohon sotaan liittyen, niin kuin näin nälähätään liittyen. Mutta mä olin rukouksessa Mäntässä ja terveeseen Mänttään. Mä rukoilin ja mä näin semmoisessa kaapista. Mä rukoilin kielillä ja tuli selitys näkynä ja se oli sanomaan. Mä näin kaapista ja se oli kaksi isoa suurta ovea. Niin molemmat ovet avattiin samaan aikaan, sen kaapin sisällä oli semmoinen iso, tarkka ampujan pyssy ja Jumala henkin kehotti profetoimaan, että jotenkin muistaakseni sanoma oli tämmöinen, että profetoi, että niin sotaa maailmanlaajuisesti. Mä uskon, että sotaa tulee maailmanlaajuisesti, niin kuin Jeesuskin profetti, että nälähätä tulee monin paikoin, mutta myös sotaa tulee, että kansa nousee kansaa vastaan, valtakunta vastaan. Ja silloin kun mä oon myös nähnyt näin näkyä niin näistä hevosista, niin mä näin niin kuin punaisen hevosen jälkeen mä näin semmoisen näin, missä oli kaksi semmoisia tai sarripäistä olentoa, jotka niin kuin taisteli toiseen vastaan. Silloin tuli myös sanat, että kansa nousee kansaa vastaan, valtakunta vastaan. Se punainen hevonen kuvaa ja niin kuin Raamatun profeetta innosti, että tulee sotaa niin kuin myös maailmanlaajuisesti. Näin mä uskon, että tulee sillä valtaa rauhapas koko maasta. Ja sitten on myös nähnyt Venäjästä ikään kuin semmoista, että mä oon nähnyt karhun, joka seisoi kahdella jalalla ja oli semmoinen just semmoinen, ehkä, jos mä en ole ihan varma, mutta se ehkä oli suomalainen sotilas, joka oli siinä makuasennossa ja oli semmoinen pyssy kädessä, mutta sen eteen tuli yhtäkkiä ilmeisesti semmoinen kahdella jalalla semmoinen karhu ja mulle tuli semmoinen sanan, sota tulee. Et Jumala niinku uhkaa tämmöisen onnettomuuden, mutta siihen voi vaikuttaa myös esirukoukset, se kansan kääntymys, että välttämättä sotaa ei tule ja sota ei välttämättä tarvitse tulla ja mä en tiedä, tuleeko se miehityskään välttämättä varmasti, siitäkin voi olla ajatusta ollut, että voi olla, että se voi olla myös ehdollinen. Nälähädä voi on ainakin melkein varma, ellei varma. Mutta sitten
tosiaan nälähtä, eli kun mä näin tämän mustan hevosen, niin sen perässä oli semmoinen vaunu, missä oli niin kuin aivan kuivaa leipää, että se niin kuin katkesi silloin, kun mä näin näissä hevosia. Mä uskon, että tosiaan valkoinen kuvaa pyhää henkeä ja se tuo herätyksen tämän mustan hevosen perässä niin kuin pohjoisen maahan. Niin kuin Sakarilas 6 puhuu, että saavat Jumalan hengen lepäämään Pohjoismaassa nämä kaksi hevosta, musta ja valko, jotka lähtevät pohjoiseen. Mutta sotaa tulee maailmanlaajuisesti, niin kuin punainen hevonen kuvaa. Ja mä uskon, että nämä toteutuessa hyvin, hyvin pian ja se neljäs hevonen ei niin paljon koske meitä. Törtti tämmöinen tausta tähän videolle. Sitten mä jatkan eli se hevosista ja mahdollisista sodista. Eli sitten mä olen sanonut aikaisemmin profeettia, että nälän hätä tulisi niin kuin noin 3 vuoden kuluttua. Että nälän hätä 3 vuoden päästä aika laimeana, mutta se on niin kuin ehdollinen profeettia, niin kuin Herra sanoi, että se voi olla ehkä 4 vuoden, se voi ehkä 5 vuoden kuluttua. Että se voi olla, se on niin kuin tämmöinen ehdollinen se aika myös, että siihen riippuu tietyt asiat, niin kuin riippuu tietystä asioista, milloin se tulee ja tiettyyn, miten me toimimme, valmistautuminen myös. Mutta mä oon hyvinkin varma, että melkein varmasti nälätä tulee, ellei jopa ihan varmasti. Mutta siihen voi vaikuttaa kansan kääntymys synnestä, että se voi olla, että Jumala ei toivottakaan sitä onnetta, millä hän uhkaa. Mutta nälätä 3-4 tai ehkä 5 vuoden kuluttaa ja alkaisi laimeana. Eli mä uskon tosiaan, että nälätä on tulossa ja puhun siis nälätä sen valmistautumista tässä ensimmäisessä osiossa tässä herätyshuuto Suomelle tämmöisessä kolmiosaisessa jutussa puheessa. Ja tässä puhutaan sitten, minä puhun profetioiden ehdollisuudesta. Jos mietitään Joonan kirjasta nyt tosiaan. Eli Joonakin profetoi, Joona ennusti Herran kehoituksesta. Hän puhui, että 40 päivää ja Niinive hävitetään. 40 päivät Niinive tuhotaan. Ja miten kansa vastasi tähän? Mä luen tuosta Joonan kirjasta luvusta 3 ja jakesta 5. Jakessa 4 löytyy tuo, että vielä 40 päivää ja Niinive hävitetään. Sellaista sanomaa Joona julisti Herran kehoituksesta Niinivessä. Ja me nähdään, että kansa katui ja sai armon. Eli kansa voi saada armon, jos se katuu. Ja silloin Jumala ei välttämättä toteuta sitä onnettomuutta, millä hän uhkaa, niin kuin tapahtui Niiniven kohdalla. Niiniven miehet uskoivat Jumalaan, kun kuuluvat tämän sanomaan, ja kuuluttivat paaston ja pukeutuivat säkkeihin. Niin suuret kuin pienet. Kun tieto tästä saavutti Niiniven kuninkaan, hän nousi valtaistuimeltaan, riisui yltään viittansa, verhoutui säkkiin ja istuutui tuhkaan. Tässä on muuten pointti, että tärkeä osa on myös Suomen kansalla myös ja erityisesti nimenomaan päättäjillä, koska heillä on suuri vastuu ja me olemme puhuneet tästä myös päättäjille. Tulepa sekin tiedoksi. Mutta tämä on tärkeä sanoma sekä päättäjille, koska heillä on valta, tehdään tämmöisiä tärkeitä, valita tärkeitä päätöksiä, miten valmistautua, mutta myös yksilöihmisillä on tärkeä suuri vastuu. Uskon, että jokaisen ihmisen tulisi valmistautua. Sen tämä toivon, että tämä sanoma menee paljolle, monille ihmisille. Eli hän riisui yltään viittansa, verhoutui säkkiin ja istuutui tuhkaan. Sitten hän antoi kuuluttaa Niinivessä kuninkaan ja hänen ylimystensä käsky kuuluu. Älkööt ihmiset, älkötkä naudat, lampaat ja muut eläimet, edes maistako mitään ruokaa tai juoko vettä. Älköt eläimet käykö laitumella, kun hän oli kuuluttanut, että 40 päivää Niinive tuhotaan. Sitten olkoot, hän jatkoi tämmöisenä, että olkoot ihmiset ja eläimet säkkeihin puettuina ja huutakoot väkevästi Jumalan puoleen. Kääntykööt he itse kukin pois pahalta tieltään ja hylätköön väkivallan, joka tahraa heidän käsiään. Kenties Jumala vielä katuu päätöstään ja kääntyy vihansa hehkusta niin, ettemme tuhoudu. Ja sitten vielä jae 10. Tämmöinen ajatus. Kun Jumala näki heidän tekonsa, että he kääntyvät pois pahalta tieltään, Jumala katui sitä pahaa, minkä hän oli sanonut tekevänsä heille, eikä toteuttanut sitä. Eli kansa tosiaan kääntyi pahuudesta, kääntyi synnestään, vyöttäytyi säkkeihin ja paastosivat ja alkoivat huutaa väkevästi Jumalan puoleen. Ja tämmöisen kehotuksen myös antoi tosiaan kansan johto. Kiitos Jumalalle. Toivottavasti Suomen kansakin kääntyy synneistä pahuudestaan. Ja monet muutkin kansakunnat, ettei tarvitsisi toteutua niitä uhkauksia, jotka Jumala on uhannut toteuttaa. Sekä Suomen kansan kohdalla, mutta myös monen muun kansan kohdalla. Eli parannus olisi tärkeä tehdä. Sen takia tämä onkin, kun tähän merkkitorveen ikään kuin
soffariin ikään kuin puhaltaa pasunaan, niin tämä on semmoinen merkkitorvi, että kääntykää synnessä, tehkää parannus. Että mun tehtävä on ikään kuin puhaltaa tähän. Ja Jumala on niin kuin puhunut siitä, että tosiaan, että mä näin tämän näyssä, nähnyt tämmöisen näyssä, niin Jumala puhuu, että vaikea aika tulee synnin ja luopumuksen tähden. Sen just synnin ja luopumuksen tähden tulee se vaikea aika. Ja Jumala on näyttänyt, että on juopuneita ihmisiä ja sen takia niin kuin just sen juopumuksen tähden, että ihmiset ovat haureudessaan juopuneet maailman hengessä, juopuneet tämän maailman viidistä ja maailman hengestä ja haureuden hengestä ja luopuneet Jumalasta. Eli juopumuksen ja luopumuksen ja synnin tähden on tulossa vaikea aika. Se on mun tehtävä puolta jonkun tähän. Tehkää parannus, kutsua kansaa kääntymään synnestä pahuudestaan. Ja meidän tulisi siis täyttyä Jumalan hengellä. Raamattu sanoi, että älkää juopuko viinistä, vaan täyttykää pyhällä hengellä. Antakaa hengen täyttää. Meidän tulisi täyttyä Jumalan hengellä ja elää, vaeltaa hengessä elämään Jumalan hengen innoittamaan elämään. Niin me elämme puhdasta pyhää elämää. Synnestä kääntyminen on se tärkeä. Tärkeä sanoma, kääntymys pahoista teoista, tehkää parannus on se sanoma. Eli Herra tahtoo varoittaa kansaa, että synnin ja luopumuksen tähden tulee se vaikea aika. Ja Herra uhkaa tämmöisellä onnettomuudella tätä kansaa. Eli mä uskon, että nälän hätä voi tulla 3 tai 4 tai 5 vuoden kuluttaa. Ja se alkaisi laimena, mutta sitten se tulee niin kuin menee vaikeammaksi. Sitä kautta voi sitten kuolla myös ihmisiä siihen. Niin kuin myöhemmin jaan kohta profetia siitä. Tosiaan. Tästä profetian ehdollisuudesta, tässä on tämä Joonan esimerkki, 40 päivän ihminen tuhoitaan, mutta se ei toteutunut, koska kansa todellakin kääntyi synnestä ja katui ja sai armon Jumalan edessä. Ja nyt mä luen tuosta Jeremian kirjan luvusta 18, 1-17. Eli Jeremian kirjan luku 18, 1-17. Eli Jumalan sana täällä opettaa meitä ja puhuu näin. Jeremian kirja 18, jakeesta 1. Tässä Jeremia savenvalajan talossa. Eli Raamattu sanoo näin Jeesuksen nimestä. Herralta tuli Jeremialle tämä sana. Nouse ja mene alas savenvalajan huoneeseen, sillä siellä minä annan sinun kuulla sanani. Minä menin alas savenvalajan huoneeseen, jossa tämä teki työtä pyöränsä ääressä. Jos astia, jota savenvalaja teki, meni pilalle hänen käsissään, niin savenvalaja teki siitä toisen astian sellaisen, kuin hän näki parhaaksi tehdä. Eli Jumala katsoi tilanteen mukaan ja toimi sitten sen mukaan. Samoin hän toimii meidän kanssamme. Eli jae 5 jatkaa. Silloin minulle tuli tämä Herran sana. Enkö minä voi tehdä teille, te Israelin huone, niin kuin tuo savenvalaja tekee, sanoo Herra. Katso, te olette minun kädessäni, niin kuin savi savenvalajan kädessä, te Israelin huone. Joskus minä uhkaan temmata pois, hajottaa ja hävittää kansan ja valtakunnan, mutta jos tuo kansa kääntyy, niin kuin Niiniven kohdalla tavoit näin, mutta jos tuo kansa kääntyy pois pahuudestaan, jonka tähden minä sitä uhkasin, niin minä kadun onnettomuutta, jonka ajattelin tuottaa sille. Näin tapahtui siis Niinivenkin kohdalla. Ja 9. Joskus minä taas lupaan istuttaa ja rakentaa kansan ja valtakunnan, mutta jos se tekee sitä, mikä on pahaa minun silmissäni, eikä kuuntele minun ääntäni, niin minä kadun sitä hyvää, mitä olin sanonut tekeväni sillä. Sano siis nyt Juudan miehille ja Jerusalemin asukkaille, näin sanoo Herra, katso, minä valmistan teille onnettomuutta. Jumala valmistaa onnettomuutta. Minulla on suunnitelma teitä vastaan. Kääntykää siis kukin pois pahalta tieltänne ja parantakaa vaelluksenne ja tekonne. Tämä oli myös Jeremian sanoma ja tämä sanoma on myös tänään. Minulla teille tehkää parannus, parantakaa vaelluksen ja tekonne, ettei Jumalan uhkama onnettomuus kohtaisi Suomea, ainakaan niin voimakkaana. Mutta he vastasivat, turha toivo, me vaellamme omien ajatustemme mukaan, ja kukin meistä toimii oman pahan sydämensä paatumuksen mukaan. Niin kuin tehtiin video Arin kanssa siitä, että luopumuksesta Jumalan kuulemista. On tärkeää, että me kuuntelemme Jumalan ääntä. Se on luopumuksen merkki. Jos me ei kuunnella Jumalan ääntä,
ja eletä hänen teillään Pyhän Hengen johdatuksen innoissa meidän elämässämme. Meidän rukouselämä ei ole semmoista, me etsitään Herraa, kuullaan ja totellaan, vaan jos me eletään näin, että me eletään vaan omilla teillämme, oman ajatuksen, oman ymmärryksen mukaan, eikä kuunnella Herraa, että se on luopumusta Herrasta, kun ei totella hänen tahtoonsa, hänen sanansa. Ja 13 jatkaa vielä. Sen tähden näin sanoo Herra, kysykää kansojen keskuudessa, kuka on kuullut tällaisesta. Neitsyt Israel on tehnyt hyvin kauhistuttavia ja kauhistavia tekoja. Häviääkö aukealta kalliolta Libanonin lumi? Ehtyvätkö kaukaa tulevat kylminä virtaavat vedet? Mutta minun kansani on unohtanut minut. He polttavat suitsuketta turhille jumalle, epäjumalle, palvelat epäjumalle, eivätkä seuraa Herraa, tottele hänen tahtoisensa. Eli he kompuroivat teillään ikivanhoilla poluilla, he kulkevat syrjäpolkuja raivaamatonta tientä, sanoo Raamattu. Vielä 6-7. Näin he tekevät maansa autioksi ikuiseksi ivan aiheeksi, eli synnin seurauksesta tulee. Ottelemuksen seurassa voi tulla tämmöinen tuomio, koska Jumala on tuomen Jumala, mitä kansa niittää ja mitä kylvää, sitä hän myös niittää. Mitä ihminen kylvää, se myös niittää. Se on Jumalan laki ja se toteutuu tänäkin aikana. Jokainen, joka kulkee sen kautta, kauhistuu ja pudistaa päätään, kun itätuuli, minä hajotan heidät vihollisten edessä, selkääni minä näytän heille, en kasvojani, heidän onnettomuutensa päivänä. Tärkeää on, että me, kun Jumala uhkaa onnettomalla, kansa kääntyisi pahuudestaan, kansa kääntyisi synneissään ja huutaisi väkevästi Jumalan puoleen. Tulisi rukouskokset, tulisi rukouspaasto, tehtäisi parannus. Niin kuin seuraavassa osiossa mä puhun paastosta ja rukouksesta. Ja kolmas on varmaan parannus ja Jeesuksen veri. Ja tämä ensimmäinen on tosiaan tämä nälähätä ja siihen valmistautuminen tässä herätyshuuto Suomelle videosarjassa. Eli se on profetian ehdollisuudessa. Mä uskon, että moniin maihin tulee nälänhätä samaan aikaan. Moniin maihin tulee samaan aikaan nälänhätä. Sen tähden ei ole muita auttajia. Ja ketä muuta auttaa kuin Jumala, joka voi auttaa siinä vaikeana aikana, kun tämä tavoite, jos tämä toteutuu. Kiitos Herralle. Mutta otetaan Luukkaan evankeliumi 21, 10-11, Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme ja vapahtajamme profetiaa. Hän on siis meidän vapahtaja, hän on valta hukuttaa meidät helvettiin, mutta hän on valta myös pelastaa siellä. Hän haluaa, että me teemme parannuksen syntielämästämme ja puhdistumme Jeesuksen veressä ristiveren kautta, saamme ikuisen elämän taivassa. Hän kutsuu meitä parannukseen tänäkin päivänä. Eli Luukkaan evankeliumi 21. Tää löytyy myös, samantyyppistä löytyy Jeesuksen profeetta myös Matteuksen luvusta 24, jos muistan oikein. Nyt Luukas 21 ja jakeet 10 ja 11. Raamattu sanoi näin Jeesuksen nimessä, että sitten Jeesus sanoi heille, kansa nousee kansaa vastaan ja valtakunta valtakuntaa vastaan. Vähän niin kuin ne sarvipäiset taistelee toisen vastaan, tulee sotaa siis ja monin paikoin. Ja tulee suuria maanjäristyksiä ja monin paikoin nälän hätää, profetoi myös Jeesus, ja ruttoa, ensin puhuin myös rutosta, ja pelottavia asioita tapahtuu taivaan. Taivaalla näkyy suuria ennusmerkkejä. Jakessa 8 myös Jeesus sanoi sitä, että hän varoittaa, että varokaa, ettei teitä eksytä, että monet tulevat minun nimissäni. Ja tulee Jeesuksen nimissä ihmiset, jotka eksyttää, varoittaa väärää sanomaa. Eli Jeesuskin profeetia puhui nälänhädästä, hän puhui sodasta, hän puhui vaikeista ajoista viimeisille ajoille. Hän varoitti, että me eksytä. Meidän on tärkeä valvoa meidän sydäntä. Meillä on puhdas sydän Jeesuksen veren kautta, että me ollaan matkalla tiellä taivaaseen, eikä helvettiin synneissämme pahoissa teoissa, että meillä on puhdas sydän Jeesuksen veren kautta matkalla taivaassa. Eli tärkeää on kääntyä synneistä. Siihen Herra kutsuu nytkin ja kutsuu myös, jos ei kansa käänny hyvällä, niin hän on hyvin pitkämielinen, mutta jos kansa ei käänny varoituksista huolimatta, niin hän tuo vaikeita aikoja ja kansa, niin kuin me näemme historiasta, ja hän odottaa, että kansa kääntyisi vaikeiden aikojen kautta, jos ei muuten. Että mahdollisimman moni siellä pelossa. Jumalan tahto, ettei yksikään ihminen hukkuisi, joutuisi kadotukseen, helvetin tulee, vaan että kaikki tulisivat parannukseen, kääntymyksi. Jumalan tahto, että jokainen ihminen pelastuisi, kääntyisi synnestä, vapahtaa Jeesuksen puolelle, saisi synnit anteeksi Jeesuksen veressä ja pelastus kerran taivaaseen ikuisen elämän. Ja vain puhdas synnen pelastui sinne Jeesuksen nimessä veressä. Eli ei ole muuta auttajaa kuin Herra. Todellista auttamusta tulee moneen paikkaan nälänhätä samanaikaisesti ja sen takia ei voi odottaa, että muista maista tulee apua. Tärkeää on siis valmistautua. Mä oon laittanut tähän kysymyksen, että miten valmistautua
Ja mä annan tämmöisen ohjeen, että kun mä rukoilin Herraa, niin kun mä olin tosiaan rukouksessa etsi Herraa, että mitä mun tulisi tänään puhua tästä aiheesta, koska Herra antoi sydämettä aihe, nälähtää siihen valmistut, niin miten valmistautua, niin tärkeä on kuunnella Pyhää Henkeä, totella Pyhää Henkeä, eli kuuntele Pyhää Henkeä, tottele Pyhää Henkeä. Eli kuuntele Jumalan ääntä ja tottele Jumalan. Jumala antaa tässä on neuvoa ja viisa, että kuinka sun tulee valmistautua, kuinka sun tulisi toimia. Mä annan jotain muitakin neuvoa, että rukousta ja paastoa. Todella Herran etsimistä, niin kuin Niiniven kansan. Jumalan etsimistä ja sitten just jumalainen kuuntelemista ja tottelemista. Kuuliaisuus tuo siunauksen tänäkin päivänä yksilölle ja seurakunnalle ja kansakunnalle, mutta tottelemattomuus tuo kiroukseen. Herran kädestä tulee siunaus, että kirous. Hyvä, että paha. Koska hän antaa meidän niittää sitä, mitä me kylvämme. Se toimii tänäkin aikana. Eli, mutta kääntymystä seuraa armo. Se, mikä on tärkein, miten voisi valmistautua nyt tähän nälähätään tai, ja myös vaikea aika, että me käännyttää synneistämme. Koska kääntymystä seuraa armo, niin kuin Niinimen, kun me nähtiin. Kansa kääntyi, alkoi huutaa Jumalan puoleen, teki parannusta synneistä, me kääntyi pahuudesta ja tosiaan Herra armahti. Tosiaan päätteellekin on tästä puhuttu. Me ollaan puhuttu, että toivottavasti kansan johtajat ymmärtäisi, kehottaa kansaa parannuksia. Itse kääntäisi itse kukin meistä synneistä pahalta teiltämme ja me etsittäisi Jumala, hänen tahto tulisi siunaus tälle maalle. Sitten mä kerron yhden näyn, kun mä rukoilin yksi kerta, mä näin näyn. Oliko niin, että mä heräsin aamulla ja sitten mulla oli näky heti silmien edessä. Mä näin hernekeittopurkkeja oli paljon ja Jumala niin puhui, että tällä tavalla voisi olla hyvä valmistautua varustaa, että alkaa niin keräämään hernekeittopurkkeja. Mutta, ja se on yksi vaihtoehto, että mä koen, että kun mä olin rukouksessa, Jumala ehkä antoi niin kuin, sillä tavalla voi valmistaa, mutta sitten on lisääkin mahdollisuutta, oikeastaan Jumala ehkä antoi paremmankin vaihtoehto, miten valmistautua. Mulla tuli ajatus, kun mä rukouksessa etsin sitä, mikä olisi niin kuin paras vaihtoehto, miten valmistautua, ja Jumala on neuvonut näin, että 3-5 vuotta kestävää kuivamuonaa niin kuin varastoida. Ja että ensi syksyllä aloittaa se kerran, noin vuoden kuluttua, ehkä vähän ennen vuotta, niin aloittaisi ensi syksyllä tämän keräyksen, että alkaa 3-5 vuotta kestävää, miksei pitempäänkin kestävää kuivamuonaa tai muuta elintarvikkeita varastoida. Ja silloinhan ne voi kestää ihan huoneen lämmössä nämä kuivamuona. Kiitos Jumalalle. Sitten on tuosta kaivosta ja maakellarista myös asiaa. Siis toi Vesa, eli Vesa Koskelman maanpäällinen isä, niin hän on myös saanut profetioita tästä nälähätään liittyen ja paljon tarkempiakin ohjeita. Ja hän tulee ehkä tekemään tässä pian tämmöisen myös videon liittyen tähän nälähdästä ja siihen valmistautumisesta, niin, ja, mutta hänellä on tullut myös ajatuksia näistä, mutta mä mainitsin tässä vaan, että kaivo ja maakellari, että jos ei ole hyvää juomavettä, niin se on vakava juttu. Tärkeä voisi olla, että kaivoja tehtäisiin, jos olisi hyvää kelvollista juomavettä, koska aina esimerkiksi niin kuin ajatus Vesalla tulee, että sähköt eivät aina toimi. On mahdollista, että sähköt ei toimi ja se voi vaikuttaa niin, että esim. Juomavesi ei välttämättä ole, ne voi vaikuttaa niin, että juomavesi ei ole hyvää ja sitten voi vaikuttaa niin, että joo, niin pakkaset ei toimi, että maakellari on toinen. Maakellari on hyvä, että siellä voisi sitten viileässä säilyä monet vuodet paremmin. Mutta kansa on tärkeä, että kansa kääntyy. Se kääntymys on kaikkein tärkein, mitä me voisimme valmistautua. Kukin kääntäisi pahuudesta, kukin kääntys ja kansa kääntyisi pahuudesta synneestä ja huutaisi väkevästi Jumalan puoleen. Tekisi parannus, jos paastoa rukous kääntymys synneestä. Sitten tämmöistä profeettia vielä tähän loppuun, että tähän sanaan. Tuli tuo sana nälähätään liittyen, jota olin rukouksessa yksi päivä just Vesan kanssa, maanpäällisen sisäinen kanssa, Vesa Koskelan kanssa, ja me rukoilimme, tuli tämmöistä sanaa nälähätään liittyen, että ja se alkoi tälle, että tulee sana nälänhätään liittyen, ja sitten tuli tämmöinen, Vesa kirjoitti tätä ylös, ja mä sain tämmöistä sanaa, ja tuli tämmöinen, että kuolon uhreja tulee, jollette valmistaudu. Eli kuolon uhreja tulee, jolle te valmistaudu. Sitten jatkuu, että mutta jos te valmistaudutte hyvin, niin mutta jos te valmistaudutte hyvin, te selviätte siitä säikähdyksellä. Ja sitten nälän hätään valmistautuminen tai varustautuminen on tärkeä. Se on tärkeä valmistus siihen. Ja sitten sana oli tärkeä. Jokaiseen tulisi varustautua 9 vuodeksi. Tätä mä nyt painotan, että jokaiseen tulisi varustautua 9 vuodeksi. Mä niin toivon, että tämä sanoma menisi monille, että ihmiset voisivat kuulla tämän sanoman ja kun päättäjät olisivat saaneet kuulla tämmöisen sanomaan myös meiltä Vesan kanssa, niin mä toivon, että myös yksilöihmisen myös on tärkeää valmistautua sekä yksilön, mutta myös
yhdessä kansakuntana ja yhteisönä. Eli jokaisen tulisi varustautua yhdeksi vuodeksi. Tämmöinen sana tuli rukouksessa. Tämä on tärkeää. Siinä laitoin oikein huutomerkillä tärkeää. Siksi silloin te säästytte kuolon uhreilta. Ja silloin voi säästyä kuolon uhreilta. Mutta jos jokainen ei varustaudu, jatkutaan profeet. Sitten mä näin tässä välissä näyn. Mä näin, ja Jumala puhui, että valmistan teitä nyt. Mä näin näyn, että valmistamisesta taikinaa valmistettiin kaulimella. Eli kaulimella taikina valmistaja. Tuli sana, että valmistan teitä nyt. Eli sitten tuli sana, että minä lähetän nälän hädän niin tappavana, että siihen kuolee ihmisiä. Eli Herra lähettää niin tappavana nälä, että siihen kuolee ihmisiä. Mutta jos te varustaudutte hyvin kansakuntana, Suomen kansana, silloin te säästytte nälän uhreilta. Tämä on nyt Suomen kanssa erityisesti, vaikka uskon, että tulee myös moneen muun maahan, kuten Estiin. Ja niin kuin tänä aamulla sain sen sanan myös ja muihinkin maihin. Mutta muutenkin voi kuolla ihmisiä, jos he eivät tottele sanaa. Ja tämmöinen sana myös tuli, mutta muutenkin voi kuolla ihmisiä, jos he eivät tottele sanaa, vaikka valmistaudutaan hyvin ja nälkään ei kuolisi. Mutta jos ei totella sanaa, niin muutenkin voi kuolla, sillä Herra on tuomitseva. Eli sitten semmoinen sana vielä tulee, tahdon teidän varustautuvan hyvin. Tahdon teidän varustautuvan hyvin. Ja vielä sanoa, että tahdon teidän valmistautuvan hyvin sekä yhdessä että erikseen. Eli Jumala tahdon valmistautumme sekä yhdessä, kansakuntana, ehkä yhteisen perheen, mutta myös erikseen niin yksilöinä. Tärkeää on, että jokainen voisi varustautua siihen. Niin kuin sana tuli, että jokaisen olisi varustautunut yhdeksi vuodeksi. Ja sen neuvon anna, että kuuntele Pyhää Henkeä, tottele Pyhää Henkeä, niin kuin hän sua ohjaa, rukoille, huuda Jumalan avuksi, paastoa ja käännykää me kukin pahuudesta synneistä, ehkä meidän parannus synneistä. Ja tärkeää, että kansakunta valmistaisi hyvin ja rukoilla myös päätteen puolella, voidaan kohta ehkä rukoilla tähän loppuun myös. Eli jos ei totella sanaa, niin silloin voi kuolla muutenkin ihmisiä. Ja sitten vielä tämä yksi tässä sana ja profeettia, mikä tuli myös, että lähetään tämmöinen Jeesuksen nimessä, että lähetään nälän nuolet tappavana kansakuntiin. Eli ei pelkästään Suomeen, vaan kansakuntiin. Eli lähetään nälän nuolet tappavana kansakuntiin, ellette tottele sanaa ja jos ette valmistaudu hyvin. Niin tärkeää nyt, että toteltaisiin Jumalan sanaa, koska silloin Jumala voi tehdä niin, että hän uhkamansa onnettomuuden, hän ei toteutakaan sitä onnettomuuden uhkaa. Mutta sana on, että lähetän nälän nuolet tappavana kansakuntiin, ellette tottele sanaa. Ja jos ette valmistaudu hyvin. Tärkeää on valmistautua hyvin. Ennen kaikkea kääntyä pahuudesta, kääntyä synneestään ja uskoa Jumalaan. Ja valmistautua hyvin myös tähän, niin kuin Herra meille ohjasi tällä tavalla, antoi neuvon mulle ja mun maanpallis isälle Vesalle myös sitä, meidän perheelle tällä tavalla, että 3-5 vuotta kestävä kuivuminen. Vuoden päästä syksyllä alkaisi niin kuin varustamaan. Ei ole hyvä myöskään liian aikaisin, koska se voi mennä myös vanhaksi ja huonoksi. Mutta semmoinen tuli ajatus, että vuoden päästä syksyllä. Mutta Herra, ohjatkoon sua, että miten sä valmistaudut. Mutta rukoillaan tässä vielä loppuun. Isä, kiitos siitä, että ollaan saanut tehdä tämän video. Ja Jeesuksen nimessä mä rukoilen, Herra, että siunaat, Herra, tämän videon, Herra. Rukoilet, siunaat tämän videon vaikutuksen, Herra, meihin jokaiseen, Herra, suomalaisenkin. Ja Herra, katsojaan, Herra, muistakin kansoista ehkä. Mä rukoilen uskoville erityisesti viisautta, mutta jokaiselle viisautta varustautua. Ja mä rukoilen, Herra, kansakunnalle viisautta Jeesuksen nimessä, Isä. Mä pyydän Jeesuksen nimessä vielä siunasta meille. Mä rukoilen, Herra, että tämä video voisi olla monille kuulluksi, Herra. Ja että ihmiset voi auttaa vielä eteenpäin, että voisi jakaa tätä vaikka eteenpäin, jos he kokevat sitä niin oikeaksi, Jumala, sinun edessäsi. Mutta rukoillaan, Herra, myös koko kansakunnan puolesta, meidän yksilöiden puolesta, yksilöviisestä ja siunasta. Jeesuksen nimessä, Isä, siunaa, Herra, kansakuntana meitä, Isää, Jeesuksen nimessä vedessä. Herra, valmista meitä ikään kuin sitä taikinaa, Herra, kaulimella, niin kuin taas näen sitä aiemmin. Kiitos, valmistat meitä, Herra, rukouksen, esirukousten kautta. Auta, että kansa kääntyy synnestä pahuudesta. Ja autat päättää, että vois, Herra, kun nyt esirukoilla päättäjän puolesta, niin autat päättää, että vois, Herra, kääntyä kukin pahuudestaan. Ja myös kehottaa kansaa kääntymään synnestä pahuudesta. Ja varoittaa kansaa, Herra. Ja sun uhkaamasta onnettomuudesta kehottaa tekemään parannusta. Mä rukoillaan päättäjän puolesta, Herra. Siirrä heitä myös paikalta, jos on sinun tahto. Jeesuksen nimessä, Isä.
Herra, anna meille kuuliaisia päättäjiä, jotka pelkää Jumalaa, jotka rakastaa Jumalaa, jotka puhuvat rohkeasti Jumalan sanaa, jotka eivät, Herra, mielistele ihmisiä, vaan Jumala. Herra, mä rukoilen herätystään Suomen kansalle. Rukoilen, Herra, armoasi Suomelle ja muillekin kansalle. Herra, armana Suomea, armana muitakin kansakuntia, Herra. Ole meille armollinen, Herra, ja valmista meitä tulevaan herätykseen myös, Herra. Ja valmista, Herra, näihin nälähätään näihin asioihin, Herra. Auta, että kansa voisi kääntyä pahollisesta synnestä, että ei tulisi esimerkiksi sotaa, eikä välttämättä tarvita sitä sotaa, eikä välttämättä miehitystäkään. Herra, sinä tiedät, tuleeko nälähätä silti varmasti, onko se väistämään, mutta Herra, mä rukoilen, Herra, armoa meille Jeesuksen nimessä veressä. Ja mä rukoilen johdatusta meille kaikille yksilöinä, kansakuntana, päättäen varsinkin johdasta siunasta varjelusta meille Isä Jeesuksen nimessä vedessä. Aamen, aamen, aamen. Olkaa siunattuja. Jeesus rakastaa sua, haluaa auttaa meitä jokaista. Ja voi tehdä myös tosiaan ihmeitä sen nälän aikana, niin kuin Jumala näyttää siitä näkyy, että ruokaa lisääntyy myös, ja sitä, se ei lopu se ruoka, kun sitä tehdään, että Jumala on ihmeiden Jumala. Luotetaan turvata Jumalaa, niin kaikki käy hyvin. Hän on meidän turvapaikka myös ahdingon aikana, niin kuin Raamattu lupaa. Jeesuksen nimessä armoa, rauhaa ja siunasta teille. Aamen.